ottanut muutaman mehukkaan voiton ja nyt tulee hyvä tilanne. Siivonen on siivonen. Kyllä kieltämättä tässäkin ottelussa alkaa jo olla sellaista pientä playoffin tuntua. Kyllä tarkkaa pelaamista se on ollut tähän saakka, kunnes sitten tulee ässät ja menee johtoon. Se on Sami Karjalainen, joka maalin tuossa tilanteessa pamauttaa. Komea ylänurkkalaukaus. Siinä on Brusasiin täysin voimaton. Ässät siirtyy 0-1 johtoon ja tämä ei kyllä hyvältä näytä tämä. Tuossa Pakan kanssa keskusteli, siinä on paitsio, mutta sitä ei vihelletä. Ja sitten lähtee laukaus, mutta Antila hanska käy ja se on komea torjunta. Tämän ketjuun tosi paikan tulleen, se äsken todettiin. Nyt tulee kakkosketju ja Harri Silkeen jättää hyvin ja nyt on heidän se paikka ja oi. Ja Korpisalot tuolla tuomaria jututtavat ja sitten tulee maalille hyvä. Tunnettu musiikki Eye of the Tiger, lukkojoukkue pelaamaan. Nyt näyttää sieltä, lukko tulee kahdella yhtä vastaan, mutta Torkki päättää pysyä. No en viitsi sanoa sitä sanaa, mikä juttu se sitten on, mutta... Heittää kiekko keskustaa, siinä on Korpisalo, Korpisalolta Kuharczykille, Kuharczyk jättää hyvin ja nyt on paikka Ässillä, hieno ja komea maali! Se on kaunis maali, Kuharczyk antaa nappisyötön Horakille ja Horak pistää sitten tuosta etuylänurkasta kiekon sisään. Se on todella hieno maali, Porin Ässät siirtyy johtoon 0-2. Aivan yläpesään. Ja nyt tulee hyvä syöttö. Nyt on läpi Heinänen ja Heinänen pistää maalin! Ja niin lykkää Petri Lätti kiekon Sami Torkille ja tuleeko maali? Tuleeko maali? Ei tule ja oi Antila istahtaa kiekon päälle ja... Lukko tekee kohta maalin, se on äijä suolla ja se on varma juttu. Nyt se tulee! Tuleeko? Ei tule! Voi! Ja tulee! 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 Siellä se lepää! Siellä se lepää! Se on maali ja se on tasoitusmaali. Siinä ei kauan nokka tuhise, kun Lukko pistää verkon pöllyämään Antila selän takana. Ja tällä kertaa ikävä kyllä meikäläisen silmään sitä maalintekijä erota, mutta ei se ole pätkäkään väliä sillä. Tykkejä ei sitten ilmaan haluta, mutta painia saa. Ja nyt ajetaan S-pelaaja sinne maaliin. Minä puhua miehen kohdalla. Kivemäki ottaa kiekko sinisen päällä. Hyvä syöttö ja Koivisto! Ai, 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 ai! On nyt sitten Antila laskenut selkänsä taakse aika lyhyen ajan sisään, mutta joka tapauksessa Toni Koivisto iskee maalia. Se on mahtava juttu nuorelle miehelle ja mahtava juttu Rauman Lukolle 3-2. Maalitekijä 22, Toni Koivisto! Ja samaan me täällä tahdomme lisää maaleja. Nyt ollaan ylivoimalla ja sieltä lähtee kuti ja siinä ollaan maalipaikassa ja onko se maali? Eipä se taida sitä olla, mutta mennään, kun siitä tulee rangaistus, laukaus, siltä se näyttää ja katsotaan nyt. Kyllä, näin on juu. Valletessa lähtee rankkaria vetämään. Antila liukuu vastaan Saarela ja mitä tekee Pasi, mutta ei tee maalia. Siinä kyllä Saarelalla on ihan hyvät. Ei,
kataklaa ja Kuoppala luistelee, mitä sitten ikinä tekeekin. Nyt tulee vaarallinen tilanne ja Bruce Asino siellä maalilla ja nyt tulee vaarallinen paikka, mutta Rasin torjuu. Tämä ottelua, niin kuin mielestäni on pelannut koko Torkin kenttä, mutta erityisesti Sami Torkki tästä kentästä on esiin tänään noussut. Tomas Kuarczyk kiekkoa kuskaamaan, laajakastekki pelaaja, hieno syöttö ja se on siellä. Ässä tekee maali, tasoittaa 3-3 Kuarczykin hienosta esityöstä. Sieltä sitten viimeistelee, no se on joka tapauksessa yksi näistä miehistä, jolla on punavalkoinen paita ja tuollainen kepin pätkä kädessä. Mutta joka tapauksessa Ässä tasoittaa ja tilanne on 3-3. Urmasta tässä päälle ei ole saatu kuin mitä toisessa edessä oli. Nyt tulee Nedved. Maali eteen ja se on siellä minun mielestäni. Käynnissä. Siinä tulee Laaksosille paha hassi ja niin kuin että tässä tästä rokottaa. Tää ylöspäin, alaspäin ja ympäri näin. Kaipainen ottaa kiekon ja nyt tullaan. 3-2 vastaan Kaipainen jättää Toivoselle ja Toivonen pyssyttää, mutta ei onnistu. Nytkö se tulee? Saarella saa siitä kiekkoa ja nyt Saarella, nyt tee se! Oi, oi, oi! Ei. Kiekko hyvin Heinäselle ja nyt tulee paikka ja oi, oi, pienestä tilasta Lotvonen. Ui, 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 ja jälleen huhhuh sentään. Tiukka on meininki. Ei siellä nyt sitten välttämättä kyllä lääkäriä tarvita. Vastaa vaarallista on, mutta... Paljon